Tämä tekisi, eikö oli? En tii. Katsotaan mitä ne tekee. Mä teen ruotsia varmaan. Mä teen... kaksi keittiä roboa. Joo. Kolme roboa. Joo. Joo. We require more minerals. Ai niin, en muista laittaa tekstuureja. No, vähän tottu kyllä nopeasti. We require more minerals. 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 The more of we require more. We require more minerals. We require more minerals. Joku pailo ainakin heti alussa ja. We require more minerals. Eipä tällä ole tullut väliin. We require some more overlords. Some more overlords. Some more overlords. Missäs ne on? Ylhäällä. Ei ne muualla voi olla. Joo. We require more minerals. We require more minerals. Our allies are in combat. Tapettua mun tai... Mitä ne tekee? Ei miks mun... Spawn more overlords! Our drones are under attack! Saatko tapettua? Sain mä niitten paraakin rakentajan. Thank you.
We require. We require more Vespin gas. Kato mitä ne tekee. Jop. Olisiko täällä Fourgate menossa? On, mutta... We require more minerals. Okei. We require more minerals. We require more minerals. We require more. Ja neljä. Okei, niillä tulee noita. We require more. Marineita vitusti. Eikö tuukki? Joo, marineita ja stalkereita tulee vitusti. We require more. Mailing. Aika. Ne hyökkää, ne hyökkää. We require more Vespin gas. En tiedä kerkeekö. Mä voin force fieldit tota ramppia. Metamorphosis complete. We require more Vespin gas. Ne tulee. We require more Vespin gas. More overlords. Marineita vittu. Kyllä mitä voitetaan. Spawn more overlords. No en kyllä tiedä. Kyllä. Hyvä. Näytti aika pahalta. Mä tekin aika kovasti. Pidetäänkö counteri? Joo. Voisi myös expandia tähän väliin. Älä mene vielä, kun on bailing. En mä käy vähän kikkaaneen vaan. We require more minerals. We require. Hyökätäänkö? Miks mulla on edellä armeijassa makrossa ja... Noni, hyökätäänkö? Joo. Mä oon bailingia mennä siihen depotteen. No. Tää Guardian sieltä auttaa ihan vitusti. Mikä se oli? Puhelin. Thank you.